Moi, nyt ollaan kuntokeskus Powerhouse Gymillä aivan Tampereen keskustassa Kanta-Tampelan alueella. No, meillä löytyy iso kuntosali ja tiloissamme toimii toki Feelis Fitness jumppastudio. Ja aukioloajat erittäin mukavat jokaiselle aamu 6:00 ilta 22 joka päivä, kattaen myös pyhäpäivät. Ovet toimii avainkortilla, eli asiakkaat saa jokainen avainkortin, jolla pääsee kulkeen tänne sopimaksi katsomaan aikaansa. Ei ole sidottuna mihinkään kiinteisiin aukioloaikoihin. Kuntosaliharjoitteluhan sopii tietenkin ihan kaikille ikään katsomatta, nuoremmasta vanhempaan ja naisille sekä miehille. Ja meille esimerkiksi pääsee liikuntarajoitteiset, kun ei ole portaita. Ja laitteet on erittäin turvallisia. Ja salillamme löytyy tietenkin personal trainer-palvelut, joka halutessaan voi vielä ottaa heiltä palvelut ja viedä harjoittelua pisemmälle heidän opastuksellaan. Jokaiselle suunnitellaan henkilökohtaiset harjoitusohjelmat ja halutessaan jopa ruokavalio-ohjelma. Että kun uusi asiakas tulee salille, niin ensin tietenkin vähän haastatellaan asiakasta ja kysellään tarpeet ja minkä mukaan lähdetään sitten suunnittelemaan tämmöistä harjoitusohjelmaa. Että jokaiselle tulee tosiaan henkilökohtainen. Eli tänään reenataan rintaa. Eli nyt taas lämmitellään tässä alku. Eli nyt lähdetään koko vartalon lämmittely. Esimerkiksi crossari on tässä vaiheessa hyvä. Jos ei ole crossaria käytössä, mikä meillä kyllä on, mikä löytyy kyllä kaikkialta, niin toinen vaihtoehto on soutulaite tai voidaan tehdä punnerruksia omalla painolla tai toiminnallista lämmittelyä. Mutta crossarilla on hyvä lämmitellä. Ja lämmittely huomaa siitä, että on tullut niin kuin tarpeeksi lämmin, on, että on tulee pieni nihkeys. Ei se, että hiki valuu virraten selkää pitkin. Me ei ole tarkoitus väsyttää kroppaa ennen kuin aletaan reenaa, vaan se, että se saadaan lämpöiseksi. Eli tulee semmoinen pieni nihkeys. Se on semmoinen, riippuu ihmisestä, mutta semmoinen 5-10 minuuttia on ihan hyvä aika siihen, mitä käytetään siihen yleislämmittelyyn, jonka jälkeen taas siirrytään siihen kokonaisvaltaiseen lämmittelyyn lihaskohtaisesti. Eli me halutaan saada se lihas ja nivelet sieltä lämpiäksi. Eli tänään esimerkiksi, kun me reenataan rintaa, niin me lämmitellään rintalihaksen kiinnikekohdat ja olkapäät, jotka on erittäin tärkeitä. Eli tehdään vähän kevyitä punnerruksia, kevennettyjä punnerruksia, kumeilla vähän venytetään niitä, sitten tehdään kierteet. Eli ne on semmoiset tärkeät asiat, mikä moni unohtaa, että se lämmittely täytyy olla tosi hyvä ja todella kokonaisvaltainen. Eli kun ollaan nyt lämmitelty jo kokonaisvaltaisesti ja ollaan lämmitelty rinta ja kierteet valmiiksi, laitetaan rintaa areenaan. Eli tänään tehdään penkkiä, flysseja, sitten tehdään vähän erilaisempaa, toiminnallisempaa, tehdään kumeilla semmoisia punnerruslyöntejä ja sitten tehdään ihan loppuun tommonen yleinen crossari reeni rinnalle. Eli lähdetään penkkaa. Tärkeintä on, että pidetään olkapäät takana, lasketaan se tuohon rintalinjaan ja nostetaan ylös. Eli tätäkin moni pelkää ihan turhaa, mutta tässäkin aina ammatti-ihmiset auttaa. Eli saadaan se oikea linja just sulle sopiva, se oteleveydet, kaikki. Eli tärkeintä on suojataan noi olkapäät, viedään noi olkapäät taakse, lasketaan rintaa ja nostetaan ylös. Samaan aikaan hengitetään, eli ulos puhallus ja sisään hengitys. Eli tangon mukaan hengitetään. Se on hyvin rytmillinen ja antaa sille rytmiä sille liikkeelle. Tehtiin penkki, nyt aletaan tekemään flysseja, eli lasketaan hitaasti alas, mönnytään rintalihas ja tuodaan sieltä ylös. Eli ideana on saada rintalihas supistuun koko meidän matkaltaan. Eli viedään hartialinjaa pitkin, rauhassa alas ja tuodaan ylös sieltä, puristaen rintalihaksilla. Ei puristeta olkapäillä, vaan rintalihaksilla. Eli rauhassa viedään alas ja tuodaan ylös. Ja taas olkapäät on takana niin kuin kaikissa rintaliikkeissä, eli pidetään olkapäät takana alhaalla, että ne ei nouse täältä kuopistaa, ne ei tule mukaan töihin, vaan yritetään tehdä rintalihaksella just. Ja yritetään kaikessa rauhassa miettiä täältä näin, että miten rintalihas supistuu, eli puristetaan rintalihakset yhteen. Ja tahti voisi olla samanlainen, eli 2-3 sekkaa alas, 1-2 takaisin. Eli taas se kaksisuuntainen liike. Tehdään nyt kun tehtiin flyset eli eristävää liikkeä, nyt tehdään tämmönen vähän kokonaisvaltainen liike. Eli ihan mitkä tahansa kumit käy, mutta siihen tätä varten on ihan erillisiä vastuskumeja. Ja niitä löytyy meiltä täältä näin, kaiken kokoisia ja kaiken värisiä. Ideana on se, että kuvitellaan vastustaja tänne, pidetään alaselkä suorana, olkapäät takana ja yritetään kurottaa tavallaan kauemmaksi.
Eli saadaan keskivartaloon samalla kiertoa, eli saadaan keskivartalo mukaan. Ja samaan aikaan rasitetaan rintaa, ojentajia ja toi keskivartalo. Eli taas ollaan tehokkaampia. Tämä on tätä funktionaalista reenaamista, mikä on nykyään noussut tässä vähemmän pintaa. Eli toiminnallisuutta. Ja kun vartalon kierto tapahtuu luonnollisesti lyönnin mukana, niin saadaan samaan aikaan, ei tule mitään alaselän komplikaatioita eikä mitään. Eli yritetään tekemään koko ajan keskittyneesti ja yritetään keskittyä siihen, että kumi ei vie missään vaiheessa sua. Eli sä voi koko ajan hallittet sitä. Eli valitset sen mukaan ne kumit, että ne ei ole liian jäykät sulle eikä liian kevyet, ne on juuri sopivat. Eli viimeisenä liikkeenä tehdään vieläkin toiminnallisuutta, eli tehdään eri tasopunneruksia. Tämä voi tehdä suorin jaloin, tai sitten voidaan tehdä polvet maassa kevennettynä. Ja ideana on se, että tehdään 5-5, vaihdetaan kättä. Eli nyt kun toi toinen käsi on korkeammalla kuin toinen, niin toinen lihas tekee enemmän töitä. Ja samalla sä joudut taas jännittämään keskivartalon koko ajan tiukkana ja tekee koko ajan töitä sillä. Eli taas saadaan koko vartalo mukaan, vaikka me reinataankin rintaa erillisenä, niin saadaan samaa toiminnallisuutta. Sitten voit näyttää semmoisen suoran kiviä sieltä, jalat suorana. Elikkä noin. Ja taas muistat, että olkapää pysyy takana. Ne ei tuu täältä tänne eteen. Elikkä näin. Tässä käytiin nyt vähän esimerkkiä, mitä on oikeanlainen reenaaminen. Ja miten reenistä saadaan hyvin yksinkertaisilla pienillä muutoksilla ammattilaisen avulla saadaan niin toimivaa, tehokasta ja turvallista. Et kaikkihan nyt niin kuin osaa nostaa painoja, mutta niin kuin se, että me tehdään se oikein ja turvallisesti ja juuri sinulle sopivalla tavalla on se tärkeä asia. Et sitä varten kannattaa aina ammattilainen ottaa, oli se sitten PT tai saliohjaaja tai mikä vaan. Mut suosittelen niin kuin ehdottomasti PT:tä. Ja tällä meidän salilla ei ole ketään, joka ei olisi PT. Eli me ollaan kaikki personal trainerilla koulutukseltamme. Eli keltä tahansa meistä saa aina sen sinulle sopivan jutun ja sen ohjelman, mikä sulle sopii parhaiten.